Mä käsittelen tällä videolla sellaista asiaa kuin, että mitä on hidas elämä. Ja mä olen halunnut nyt miettiä näitä juttuja, koska mulla on itsellä vähän semmoinen tilanne, että tuntuu ajankohtaiselta miettiä, että millä tavalla voisi hidastaa omaa elämää tai pitää sen hitaana, kun on niin paljon kaikkea ärsykettä ja niin paljon asioita, joita haluaisi tehdä. Ja mun mielestä nyt tärkeintä tässä hitaamman elämän löytämisessä onkin semmoinen oivallus siitä, että se vaatii luopumista. Vaatii luopumista joistakin asioista. Ihan kaikkea ei voi tehdä, jos haluaa elää sellaista hidasta elämäntyyliä. Tai ainakaan niitä kaikkia asioita ei voi tehdä samaan aikaan. Ei voi olla ihan äärettömän urasuuntautunut ja silti elää jotenkin tosi hidasta elämää. Ja siinä onkin yksi asia, josta mä olen itse luopunut. Mä olen muuttanut tänne maalle ja mä olen samalla aika lailla sanonut heipat sellaisille tosi kovapalkkaisille töille, jotka vaatis läsnäoloa jossain Helsingin konttorilla tai jotka vaatis multa hirveästi venymistä, ylitöiden tekemistä. Kaikki semmoset urasuunnitelmat, joita mulla ei oikeastaan kyllä koskaan missään vaiheessa ole ollutkaan, niin sellaisista on saanut luopua tällaisen elämäntyylin myötä. Samalla se ei kuitenkaan tarkoita mulle sitä, että kun mä haluaisin tehdä töitä. Mulle hidas elämä ei ole synonyymi sille, että vaan oltais eikä tehtäisi töitä lainkaan, vaan päinvastoin mä olen tosi innostunut mun töistä ja mä haluan tehdä niitä, mutta ehkä enemmän siinä on sellainen ajatus, että tehdä vähän niin kuin omilla ehdoilla, että ei ole valmis nyt ihan mitä tahansa uhraamaan sen työn vuoksi, ei ole valmis uhraamaan omaa hyvinvointiaan, omaa mielenterveyttään työasioiden vuoksi. Ja samalla se tarkoittaa semmoista itse saneltua työtahtia mulle. Mä olen yrittäjä, niin mä pystyn siihen itse vaikuttamaan ja tietenkin se tarkoittaa sitten käytännössä joskus vähän vähempiä tuloja, mutta mä olen sen hinnan valmis maksamaan siitä, että mä saan elää sellaista oman näköistä hitaampaa elämää. Että mä saan vaikka keskellä päivää lähteä tonne jonnekin metsään ihailemaan, miten hiirenkorvat on puhjennut puihin tai miten siellä joku orava juoksee männynrunkoa pitkin ylös. Niin mä arvostan sellaisia asioita paljon enemmän kuin sitä, että mulla olisi pankkitilillä joku tietty summa rahaa. Samalla se hidas elämä tarkoittaa mulle priorisointia. Jos ei pysty tekemään kaikkea, niin silloin pitää tarkkaan miettiä, että mihin sitä aikaansa panostaa. Meillä kaikilla on vaan ne sama määrä 24 tuntia vuorokaudessa, 7 päivää viikosta. Niin mitkä on mulle niitä tärkeitä juttuja, joihin mä haluan sen aikani käyttää? Useinhan on niin, että se meidän ajankäyttö, kalenteri, kun ihan katsoo sieltä raasti niitä tunteja, mihin aikaansa käyttää, niin se kertoo myös arvoista. Että näihin asioihin mä olen nyt suurimman osan ajastani käyttänyt. Ja se voi olla vähän sellainen herätyskin huomata se, että okei, mä sanon arvostavani. Tai sanotaan vaikka, että mulla on joku unelma, jota kohti mä haluan mennä. Ja sit se ei kuitenkaan näy siinä mun ajankäytössä millään tavalla. Mä en ole tehnyt mitään konkreettista sen unelman saavuttamiseksi. Niin siinä kohtaa on ehkä hyödyllistä vähän miettiä sitä omaa priorisointia. Että onko nyt oikeasti nämä asiat, joita mä teen, niin onko ne niitä tärkeimpiä. Ja huomata se, että jos mä valitsen tehdä jotain, niin se on pois jostain muusta. Koska aika on rajallista, niin mä olen tekemässä sitä asiaa X, niin silloin mä en voi samaan aikaan olla tekemässä asiaa Y. Ja jos mä sanon, että mä arvostan leppoisia sunnuntai-aamuja, mutta sitten mä kuitenkin olen tekemässä jotain, luen vaikka työsähköposteja sunnuntaisin, niin silloin se on
aika isossa ristiriidassa ja voi ehkä siitä sitten huomata, että on menossa pikkasen väärään suuntaan, että voisi ehkä muuttaa kurssia. Ja mulle käy aina niin, tosi usein käy niin, että vasta sitten kun mä olen mennyt sinne väärään suuntaan, niin sitten mä huomaan, että ei tää olekaan mun juttu, että mä joudun tekemään sellaisia U-käännöksiä. Että ei jotenkin aina voi tietää sitä omaa tietään ennen kuin on ensin vähän kokeillut niitä vääriä vaihtoehtoja. No sit hidas elämä on mun mielestä myös itsensä kuuntelemista. Sitä, että voi sanoutua irti jostain muiden ihmisten asettamista säännöistä, että minkälaiselta näyttää hyvä elämä ja kuinka monta taulutelevisioa pitää omistaa ja mihin pitää aikansa käyttää. Sitä, että voi määritellä ihan itse ne ehdot, että miltä vaikkapa joku menestys mulle näyttää, mitä se niin kuin mun tapauksessa tarkoittaa. Ja sen ei tarvitse olla yhtään samaa kuin jollain kavereilla tai sukulaisilla tai naapureilla, vaan mitä se mun oma sisin nyt sanoo tästä asiasta ja minkälaiset asiat saa mun sielun laulamaan onnesta ja minkälaiset taas saa semmoisen olon, että enpä oikein tiedä, en nyt ihan tunne oloani mukavaksi tässä tilanteessa. Mutta samalla pitää mun mielestä muistaa se, että meillä on kaikenlaisia pelkoja. Mulla ainakin käy tosi usein niin, että mä olen tekemässä jotain ja sitten tulee niitä pelkoja, jotka on sellaisia, että en mä nyt tiedä, onko tämä sittenkään mun juttu. Että ehkä mun pitäisi muuttaa suuntaa ja muuttaa suunnitelmaa. Niin ei kannata niitä pelkoja ehkä kuitenkaan nyt ottaa minään totuutena, vaan sellaisia kaikenlaisia pelkoja tulee ja menee. Ja sitten kun vaan rohkeasti menee niitä kohti niin, ja tekee ne asiat, mitä oli suunnitellut, niin sitten huomaa, että se epämukavuus olikin vaan ohimenevää ja että lopulta se asia, minkä teki, niin se olikin just itselle hyvä. Hidas elämä on myös rajojen asettamista. Sitä, että uskaltaa sanoa asioille ei, jos ne ei ole semmoisia asioita, mitä itse haluaa. Ja sitä just, että ei anna toisten ihmisten sanella sulle, mitä sun pitää tehdä, vaan jotenkin itsestä käsin, itsestä lähtöisin miettiä niitä juttuja. Tämä maailmahan on sellainen, että aina joku on vaatimassa jotain. Ja jotkut hyvästä syystä, ja mä en tarkoita, että meidän pitäisi eristäytyä johonkin itsekkyyden kuplaan ja huolehtia vaan omista asioistamme. Mutta aina on niinku syitä riittämättömyyden tunteelle ja sille, että et ole tehnyt tarpeeksi. Ainakin musta tuntuu siltä. Niin ei niille kaikille, jotka on jotain sulta haluamassa, niin ei tarvitse sanoa kyllä, vaan joskus voi vaan sanoa, että ei, en tee. Että nyt mä keskityn siihen, mikä mun omasta mielestäni on tärkeää. No sit viimeiseksi mun mielestä hidas elämä on myös semmoista lempeyttä itseä kohtaan ja muita kohtaan. On ihan varma, että virheitä tulee tehtyä ja esimerkiksi tässä matkalla kohti hidasta elämää, niin mä ainakin teen jatkuvasti virheitä ja virhearviointeja, teen vääriä valintoja. Tuntuu välillä, että on niinku ihan räpiköimässä jossain pusikossa kuvannollisesti, eikä enää edes muista, että mikä se suunta oli, mihin oli menossa. Mutta se varmaankin kuuluu asiaan ja se on ihan ok, että elämässä on vaikeaa. Jotkut niistä valinnoista johtaa sellaisiin asioihin, mitkä on niin täysin vastakohta hitaalle elämälle. Ja sen ehkä huomaa vasta sitten, kun ne valinnat on jo tehnyt. Sitten pitää vaan miettiä asioita uudestaan ja tehdä ehkä jotain toisia päätöksiä. Ja pitää myös hyväksyä se, että kaikki on keskeneräistä. Kaikki on kesken. Ei ole sellaista jotain niin täydellistä elämää, joka alkaisi nyt, kun mä päätän, että nyt mä alan elää hidasta elämää, vaan se on sellaista, että etsitään ja opetellaan yksi asia kerrallaan. Valmista ei välttämättä tule koskaan. Ja vaikka sitten tässä matkalla kohti hitaampaa elämää, niin sitä joutuu luopumaan joistakin asioista, mutta sitten sitä saa tilalle ehkä enemmän mielenrauhaa, enemmän sellaista kykyä elää hetkessä ja nähdä kaikkia kauniita asioita. Sellaista, että on aikaa jäädä ihailemaan jotain perhosta tuolla niittykukassa tai on aikaa istuskella kotona ja kuunnella, miten tuli rätisee takassa. Silloin saa sellaisia pieniä hetkiä niiden asioiden tilalle, joista on luopunut. Ja
siinä just mun mielestä onkin se kaikkein paras palkinto. Kiitos kun katsoit videon. Muista olla kiltti itsellesi ja muille. Nähdään taas pian. Moi moi!